Sä myöskin täytyy sanoa, että kun sä tätä asiaa purat, niin sus on aika paljon Tammi Tammista myös siis läsnä itse asiassa. Että jos vedä tätä vähän samaa vielä, ota sieltä vielä se. Joo. Sitten mä mä kysyn, missä arvostus? Entisenä maajoukkueen kapteenina, entisenä liigavalmentaja, mä kysyn, missä arvostus? Et cetera, et cetera. Mä tulen sinne mun Jaguarilla. Siellä tämmöiset veli Nordmanit ja muut väsyneet uniset veljet ajelee satasta siinä. Mä en ole ikinä saanut penalttia. Siellä on veljet sinisissä tietää, Tami tulee sieltä. Sanois, että Tami pikkasen on liikaa, höllennä pikkasen. Mä sanon, että 7-9 painaa aina pohjassa.